Rakas Ulrik, minä pidän aina lupaukseni, ja lupaukseni teille on minulle erityinen kunnia-asia. Jos petän suomalaisten lupaukset, petän myös teidän lupaukset, ja sellaista en tee koskaan, kautta keisarillisen kunniani. Se on minulla hyvässä tallessa, sydäntäni vasten. Niin hyvässä tallessa, että tuskin sitä saakaan täältä. Tässä, ottakaa kallisarvoinen panttini. Te olette sen läsnäolollanne ansainnut. Jaha. Herra Solitander. Teidän kuninkaallinen korkeutenne. Meillä näitä kuninkaita on täällä ollut. Niin monta. Todellakin. Oliko teidän matkanne hyvä, sopiva vai jostakin siitä väliltä? Se oli erinomaisen hyvä. Oli ilo ratsastaa halki kumpuilevan kauniin maailman. Teidän maanne on kaunis. Täällä minä saa viettää ainakin tämän päivän ilman keinarisia velvollisuuksia. Tervetuloa todellakin sydämellisesti tähän Lahan kartanoon, minun vaatimattomaan kartanoon ja pienille vaatimattomille tiluksilleni. Ja suvaitsiko herra keisarin siirtyä tuonne? Siellä on meillä pieni tarjoilu ja pieni juhlahetki. Teidän tulonne kunnia. Mieli hyvin. Seuratkaa, olkaa hyvä. Gagari. Ja teidän keisarillisen korkeutenne malja. Onnen malja Suomelle. Kiitoksia. Olen teidän majesteetille järjestänyt täällä hieman muutakin ohjelmaa. Jaha. Ja tässä niistä ensimmäinen. Oi kiitoksia. Kauni. Kiitos. Oi. Ihania lapsia. Kaikki suomalaiset lapset, ne ovat ihania. Ei kun lisää tekemään. Niin, mitenkä on? Saammeko tässä pienen tanssituokion? Ja sen jälkeen ilmeisesti teidän majesteettinne kanssa lähdemme pienelle kierrokselle näille vaatimattomille tiluksille, niin mikäli se vaan teille mitenkään sopii. No hulluhan minä olisin, jos en haluaisi ihailla teidän kauniita tiluksia ja suomalaisia maisemia. Näitä maisemia on todella kehuttu. Ovat Suomen kauniimpia. Niin.
hienoa! Bravo! Ja nyt mikäli teidän majesteetillenne vain sopii, lähtekäämme katsomaan todellakin näitä vaatimattomia tiluksia. No, mutta eikö keisari saa tanssia lainkaan? Anteeksi! Totta kai! Olisitte heti sanonut kyllä, olkaa hyvä vaan. Tässähän... No niin. Nyt nähdään keisarillista tanssia. Ja olkaa hyvä, seuratkaa mukana. Kaikki saavat tanssia. Tämä on yhteinen juhla. Valitkaa parit ja tulkaa mukaan. Rohkeasti vaan, jonon perälle. Tulla mukaan hänelle vaan. Mukaan vaan kaikki. Tämä ei ole pyyntö, vaan käsky. Tämä on hyvä. Tämä on vähän jumalan kattomaan. Näin on. Sitten jahdetti sitten vimpuun. Jotain, joka on. Voitko se ilman? Mä ympäri käydään yhteen tulvaan. Jätittää suodut. Tämä suorastaan tempaa mukaan. Ei sitä jauhetin pojana. Minä en ole tottunut kuvartelemaan. Saanko pyytää huomioon Ulla ja arvon keisari tämän tanssin innoittamana, niin saanen laulaa teille pienen laulun. Se sopii mielihyvin, kiitoksia. Näkö mikko nää liittää sen.
Sokonan sillä sen sato. Tämä oli oikein nautin. Naasunikkoon arihista sen. Sokonan sillä sen sato. Taas lilla ven svengammien. Arignonsin öven hivaden. Pörrän töden demotilla. Taas lilla ven svengammien. Arignonsin öven hivaden. Pörrän töden demotilla. Kiitoksia. No niin, herra Solitander. Teidän ylhäisyytenne, ilmeisesti olette nyt valmiit lähtemään tälle pienelle kierrokselle. Se sopii kyllä. Okei. Tätä tietäjä. Minulla on pieni tiedoitus kaikille teille, koski lähinnä lapsia. Niin kuin ehkä olette huomanneet, minulla on tuolla ratsuhevosia. Ja ne kyllä ovat aika vihaisia, jos niitä lähtee silittelemään. Ja toinen asia, mistä haluaisin kaikkia teitä varoittaa, on ystäväni Thomas Alva Edisonin viimeinen keksintö. Eli siellä kulkee semmoinen sähköaita. Ehkä olette kuulleet sähköstä. Se on se aivan viimeisin keksintö. Älkää missään nimessä laittako sormeanne niihin valkoisiin nauhoihin, jotka kiertää näitä hevosaitauksia. Sieltä voi tulla aikamoinen täräys. Ja nyt toivonkin teidän seuraavan meitä, mikäli te haluatte tutustua tähän vaatimattomaan tilaani ja ilmeisesti seurustella hetken vaikka itsensä keisarin kanssa. Minä vastaan mielihyvin kysymyksiin, mitä teillä on tästä Lahan kartanosta ja näistä tiluksista. Tervetuloa tätä tietä. Mistä sä? Jotta tuo Solitander oikein puhuu. Mitä ja kertoo, että keisari on tulossa meille kylä. Kaikkea sitä vanhoilla silmillä saa vielä nähdäkin. Jaha, kukas te ole? Minä olen saunamummo. Saunamummo? No, minulla olisi tuolla sauna lämpimänä jo. Ja näin kovia saunaviastakin tehty teille kerran, keisari. Ja että saunomaan pyydätte? Joo, joko se keisari joutaisi jo saunomaan. Minä joudun ikävä kyllä kieltäytymään, mitä kohteliaimmin. Minulla on velvollisuuksia, hyvin mieluisia sellaisia, herra Solitanderin kanssa. Mutta miten? Olen minä tuota Solitanderiakin kylvettänyt. Ei, ja vielä kukaannutkin tuota ja kaikki nyt, taudit nyt, siitä joo, on nyt, lähtenyt nyt, pois. Riittää. Kertokaa tarkemmin, mitä tauteja Solitanderilla on oikein ollut. Hei, nyt voi, mennään vähän liian. Voi kaikkia kertoa, se on vähän salaisuus. Teidän ylhäisyytenne, mikäli suvaitsette, voisimmeko jatkaa matkaa? Se sopii kyllä, seuratkaa. Itse onneltu. Itse onneltu, keisarin kunnia. Jokainen itse on luomansa. Niin, tässä ovat nämä tosiaan nämä ratsutalli. Ja tuolla käyskentelee tämä karja. Onko nämä niitä uusia härkiä, kun niitä ei näy ollenkaan? Ne on nyt vielä niin pieniä, että tuolta heinien seasta ei näy. Eli oikeastaan ihan vasikoita, pieniä vasikoita, mutta niissä tulee semmoista lähemmäksi 1000 kiloista. Ja todella isoa ja painavaa tavaraa. Toivon, että saan lihalähetyksen. Eiköhän me katsota sisäfilettä arvaankin. No arvaat oikein. No niin, jatketaan. Suomalaista kansantanssia. Minä itse olen toivonut näkeväni sellaista. Ja nyt se toteutuu.
Kiitoksia. Kui valtava lintu. Tuli tässä mieleeni, että täytyy joku vastapalvelus teille tehdä ja kiittää teitä. Gagarin, olkaa hyvä, näyttäkää meille hieman venäläistä kansantanssia. Se on ripaskaa. Gagarin, ole hyvä. Lintu lensi oksalle, lauloi niitä näitä. Lintu lensi oksalle, lauloi niitä näitä. Tule joudu oma kuva, että saatais häitä. Tule joudu oma kuva, että saatais häitä. Hauskaa on olla, kun löysin oman kullan. Hauskaa on olla, kun löysin oman kullan. Oman kullan kainalossa on myllysti olla. Oman kullan kainalossa on myllysti olla. Kiitos. Kiitoksia. Hauskaa on olla, kun löysin oman ullan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Anna iloinen olla, koska suru tulee, anna hänen mennä. Varmat ne laulaa, neljä hiirtä hyppelee, kissi lyöpii trummun päälle ja koko maailma pauhaa. Varmat ne laulaa, neljä hiirtä hyppelee, kissi lyöpii trummun päälle, koko maailma pauhaa. Yksi, kaksi, kolme, neljä, mielen toivoo täyttää. Joka suvi kylvön siunaa lämmölläns. Yksi, kaksi, kolme, neljä, mielen toivoo täyttää. Jopa suvi kylvön siuna lämmölläns. Laivoja kaasuu, ilo varsin koittaa. Riemu saatto saapuu, suuren ruhtinamme. Olko tervehditty, jalo vieraamme. Meitä kunnioittaa läsnäolollans. Bravo! Kiitoksia! Kiitoksia. Mikä mahtaa olla tuo kaunis joki ja mitä se laha tarkoittaa? Tämä kartano sai nimensä sen takia, että tuossa vähän matkan päässä esimerkiksi on erittäin matala koski. Ja veneet jouduttiin laahaamaan sen kosken ohi maata myöten. Joskus kyllä valitettavasti täytyy myöntää, että oman viinan polttimon tuotteet olivat maistuneet joillekin soutajillekin niin paljon, että heidätkin jouduttiin laahaamaan siitä sen kohdan yli ja pistämään takaisin venhoon. Mutta jos me jälleen tässä jatkamme matkaa ja toivottavasti teidän ylhäisyydellänne on lisää kysymyksiä, pyrin vastaamaan niihin tietämysteni mukaan ja mikäli en tiedä, niin kysyn vaimoltani. Tämä on lahja keisarilta. En muista antaneeni sellaista. Japanin keisarilta. Jaa, Hirohito. Hirohito ensimmäinen. Ja tämä on sateen varjo. Aitoa japanilaista silkkiä, johon on istutettu aito samurai miekan kahva. Mikäli täällä niin kuin saattaa ruveta satamaan, niin tulee sillä suojaamaan teidän ylhäisyytenne ja tietenkin ullaneidin. Oi, kiitoksia. Se on varapormestari Solitanderin ulkoruokinta-alue. Silloin kun hän tulee laahaten kotiin, niin vaimo pistää hänet tuonne. Sain juuri kuulla. Kaikki te tiedätte näköjään paremmin kuin minä itse. Miten voitte? Miten te voitte? Kiitos hyvin. Te olette niin kaunis, te olette jopa kauniimpi kuin tämä kaunis maisema täällä. Kiitos teidän majesteetti. Te olette puhdas ja
hyvän tuoksuinen kuin villiruusu täällä loputtomien erämaiden keskellä. Onnellinen hän, joka teidät saa. Tonko Teruno, mä osan liiankin hyvin. Sehän kertoo nuorakaisesta, joka tuli poimineeksi villiruusun. Hän sai ikuisen haavan sen piikeistä. Röslän, röslän, röslän ruut, röslän auderhaiden. Sahai gnaba röslästän, röslän auderhaiden. Varso jumun morgenskön, liefers neles natjusen, saas mit pilen proiden. Röslän, röslän, röslän ruut, röslän auf der Heiden. Knappes brach ich, breche dich, röslän auf der Heiden. Röslän sprach ich, steche dich, dass du ewig denkst an mich und ich will nicht leiden. Röslein, Röslein, Röslein ruht, Röslein auf der Heiden. Und der wilde Knabe brach Röslein auf der Heiden. Röslein wehrte sich uns da, auf ihm doch kein Weg und Acht. Musstest eben leiden, Röslein, Röslein, Röslein ruht, Röslein auf der Heide. Kiitoksia, bravo! Villi Ruusu. Tässä maassa ruusutkin kukkivat ainoastaan hetken aavistan oman kohtalonsa. Ne voivat koskaan kukoistaa tai tuoksua yhtä ihanasti kuin eteläruusu. Kerrotaanpa, että täällä kaunilla seudulla kerran nuoroperän tuli poimineeksi villiruusu. Kertokaa Ulla neiti, kuka se oli? Mistä on kyse? Viska ja berättande. Me jakar ju börja med att kända orden att för länge sen hände det. För ett faktum är att det är inte så hemskt länge sen det skedde. Historien är sann och jag har fått höra det av en min väninna som kommer här från bygden. Det sägs att den här flickan, hon runknar här i Lahnakoski i hennes kärlekssorger. Och så sägs det också att hon förvandlades till vattnets härskarinna och det där. Och på kvällarna så hör man en vacker sång och en vit skepnad som svävar över vattnet. Det sägs också att en ungdom har stannat upp och lyssnat till sången och följt efter sången och följt efter den vita skepnaden och drunknat här i forsen. Varokaa teidän majesteettinne, että piikit ei teidät pistä. Minulla on onneksi hanskat. Minunkin kohtaloni on vain kukoistaa hetken ja sitten kuihtua. Millainen mahtaa olla tulevaisuuteni? Ja millainen mahtaa olla tämän maan tulevaisuus? Herra Solitander! Erik, tiedätkö sinä jotain tästä kauheasta tarinasta? En tiedä, mutta teidän majesteettini täällä todellakin kummittelee. Ja tuossa jonkin matkan päässä on semmoinen aava suo, mihin joku 50 vuotta vai onko siitä jo 100 vuotta sitten, niin novgorodilaisia sotilaita hävisi sinne suohon, upposivat suon silmiin ja siellä myöskin kummittelee. Eli kyllä tämä Suomi on vähän tällainen kummitusten maa.
Mutta ei me välitetä nyt siitä. Jatketaan eteenpäin, mikäli vaan teidän ylhäisyydellenne sopii. Niin tehän voitte suojella meitä teidän sateenvarjollanne. Aivan oikein. Tässä näette näitä mahtavia ratsuhevosia. Ja tämä vanha lahankartanon todellakin vaakuna niin symbolisoi kaikkea, mitä täällä Lahassa me teemme. Tässä on Mahti Sonnini Toro, joka on esi-isä noille suurille karjalaumoille, mitkä näette tuolla kauempana liityillä. Samoin tässä näkyy tämä Mahti Kukko, joka tuottaa kyllä niin paljon lisää kanoja, poikasia ja kanat sitten munia, että olemme täysin omavaraisia. Pääsemme oikein niitä myymäänkin tuonne torille. No niin. Ja tässä on Mahti Possuni Karju, joka myöskin tekee tehtävänsä. Eli possua löytyy kyllä joulupöytään täällä läheltä ja kaukaa. Ja tuolla alimpana näette nuo kaksi ristissä olevaa lohta. Niitä me kiskomme tuosta joesta sitä mukaan kun ehdimme. Ja tietenkin pitää muistaa, että minähän omistan yhden tupakkatehtaan, josta mielelläni, niin kuin tuossa alussa olikin hieman puhetta, että voisimme tehdä ihan oman Aleksanteri ensimmäinen sikaarin, jota te voisitte jakaa sitten siellä hovissa hyville ystävillenne ja kaikille vieraillenne. Kiitoksia, se olisi suuri kunnia. Samoin noilla pelloilla, jotka tuottavat todella hyvin. Siinä on toista tuhatta hehtaaria, olen viljelemässä ruista ja sitten vielä enemmän ohraa. Mm-hmm. Ja ohrahan mallastetaan tuolla kauempana olevassa mallastamossani ja siitä pannaan olutta. Tai sitten viinan polttimossani siitä tiputetaan todella hyviä juomia. Eli minä tulen lähettämään teidän ylhäisyydellenne pari korillista sitä parasta suomalaista. En nyt voi sanoa votkaa, kun te olette sen siellä Venäjän maalla omineet sen nimen, mutta me kutsumme sitä vaan näin kansanomaisesti pontikaksi. Se kuulostaa hyvältä. Samoin sitten, tehän tiedätte, että olen mukana tässä laivavarustuksessa. Niin. Omistan Porvoon suurimman aluksen, tai oikeastaan osan siitä, niin nimeltään Enik Heetten. Ja se tuottaa todella hyvin. Ja nyt juuri muutama vuosi sitten rakennutin uuden pakettijahdin nimeltä Österstjärna, niin tuolla Loviisassa. Ja se liikennöi Loviisasta Tukholmaan. Mutta ilmeisesti tulee nyt kyllä vaihtamaan reittiä, että Loviisasta Pietariin. Näin toivoisin. Ja se tuottaa kanssa todella hyvin. Se rakennettiin niin hyvin, että uskon, että se tulee seilaamaan vielä 200 vuodenkin päästä. Ja oikeastaan olen tässä juuri lähdössä liikematkalle ensi viikolla kyseisellä aluksella Åboon, eli suomeksi Turkuun, katsomaan siellä olevia liiketoimiani. Mutta nyt näin vaatimattomasti, niin siinä nyt oli hiukan tästä. Niin mieheni hän on Porvoon rikkain mies, tai ainakin toisiksi rikkain. Ja kivitalo, jossa majoitimme teidät, on Porvoon hienoin. Ja paljon se maksoikin. No niin. Täältä se tietää. Täällä oli jotain. Minua sauna mummo Kerttua on sanottu ennustajaksi ja näkijäksi. Jos herrastakin sitä haluaa, niin voihan minä teille ennustaa. Mutta mitäs minä ennustaisin, kun ei niitä kahvin porojakaan ole. Mistähän minä niitä saisin oikein? Antaa nyt tietäjän ennustaa, joo. Niin, antaa. Eukon ennusta-aikaa tässä jäniksen selässä on. Mutta keisarin käsi. Jaha. Sitähän minä voin ennustaa. Minulla pitää olla vähän tässä tämmönen
Joo, tarot kortti. Jos minä näistä nyt näkisin, minun pitää nyt vähän tarkemmin katsoa, mitä tässä nyt on. Voi voi. Olkaa hyvä ja ennustakaa, minua kiinnostaa kovasti tämän maan tulevaisuus. Joo, mutta tämä käsi on puhdas ja valkoinen. Ei tällä kyllä töitä ole tehty. Mutta... Mutta minäpäs jatkan, mitä tämä kertoo. Älkää tämä... nyt keisarille tuolla lailla. Vähän. Juu, juu, aurinko nousee, nousee. Idästä se nousee. No idästähän se nousee. Joo, tarakortitkin on pikkusen vähän mennyt sekaisin. Gagari, voitteko te auttaa? Aurinko tosiaan nousee idästä ja länteen se laskee. Joo, ja piikit pistävät. Piikit? Niin, semmoistakin minä nyt tässä näin. Piikit pistävät? Pistävätkö ne idästä vai lännestä? Kotka, joka leijailee. Idän kotka? Idän joo. Mitä hän tarkoittaa, idän kotka? Idän kotka leijailee? Joo. Aurinko nousee idästä, se nousee aivan maan ylle. Aivan, se saa kaiken kukoistamaan. Saa kaiken kukoistamaan. Ja sitten se alkaa taas laskemaan. Jaha, alkaa laskemaan. Joo, laskemaan alkaa. Piikit pistävät näin paljon, paljon punaista. Niin. Mutta tämä maa alkaa jälleen kukoistamaan. No nyt kun kaikki vieraat ovat tässä paikalla, tuossa lähtiessä varoitin näistä Thomas Alva Edisonin keksinnöistä. Sieltä voi tulla paukku sormeen tai mitä. Nyt satutte siihen sitten koskemaankin millä. Että olkaa varovaisia. Millä se herra Solitaner on siihen koskenut, kun näin syvää tietoutta? Hei! Te siellä! Nouskaa ylös! Stig up! Osaa ruotsiakin. Muutamia sanoja. Mitä se? Suomalaisten ei koskaan pidä nöyristellä ketään. Suomen asukkaat ovat sellaisia, jotka eivät koskaan ole olleet kenenkään orjia, eivätkä tule olemaan. Te olette vapaita ja vapautenne ansainneet. Täällä minäkin tunne olevani vapaa vapaiden ihmisten joukossa. Kertokaa toki asianne. Haavoitun tässä sodassa, johon meidät komennettiin, sotimaan kuninkaan ja isänmaan puolesta. Jotta vielä kuulemma jossain siellä pohjoisessa käydään. Nyt ne sanovat, että keisari olisi tullut tänne ja tuonut meille rauhan. Hitaasti ne uutiset tänne kantautuvat, että pitäneekö paikkansa? Onko se, nyt rauha? Se pitää täysin paikkansa. Te suomalaiset olette armottomalla taistelulla ansainneet isänmaan. Mikä hallitsija se sellainen olisi, joka ei sitä kunnioittaisi? Katsokaa nyt tätä kättä! Niin. En pysty enää elättämään perhettäni! Torppanikin olen menettänyt! Olemme joutuneet asumaan perheeni kanssa metsässä! Maakuopissa ja majoissa olemme asuneet. Onko se mitään ihmisarvoista elämää? Kylmä tai pienimmän pienokaisen me olemme joutuneet haudan lepoon saattamaan. Tulta olisi tehnyt tänne näin. Kylmä, nälkä ja kuolema ovat ainoiset seuralaisemme. Ihmiset taas, niin jotkut ovat olleet armollisia ja toiset taas kovasydämisiä. Gagarin. Olkaa hyvä. Se on aivan aito. Kiitos. Kiitos. Tulkaa, tulkaa. Kyllähän minä ensin ajattelin, että mitä ne venäläiset tänne, mutta parempi asia tämä nykyinen järjestys on, kun ei enää venäläisten ja ruotsalaisen tarvitse kinastella maillamme, että jos se lopullinen rauha nyt sitten koittaisi, että Jumala keisari ja siunatkoon. Ja tuokoon meille rauhan. Sen tuon. Hyvä Solitander. Antakaa tälle miehelle, kun kerran teillä näitä tiluksia riittää ja rahoillanne olette tässä koko matkan leveillyt, niin antakaa heille oma torppa ja pala maata. Minä taas lupaan huolehtia heidän elatuksestaan läpi koko elämän. Totta kai teidän ylhäisyytenne. Mistäköhän lie torpasta heidät on säädetty, koska ei ainakaan täältä minun mailtani.
Mutta teistä tulee varmasti yhtä menestyviä torppareita kuin kaikki, mitkä täällä torppaa hoitavat minun maillani. Ja niin kuin tässä keisarille lupasin, niin tulee kyllä huolehtimaan siitä, että tulette saamaan oman torpan. Ja katsomme, eli miten sitten pystytte siellä tekemään taksverkkin yksikätisenä. Mahdollisesti vaikka sinne viinan polttimoon voitte toisella kädellä sulkea niitä pullon korkkeja. Oi kiitos herra. Ettekä pysty toisella kädellä samaan aikaan naukkailemaan. Eli jatkakaa me matkaa. Jatketaan matkaa. Hyvää jatkoa teille. Kiitoksia keisarille. Armollinen keisari, Jumala siunatkoon keisari ja kun on niin armollinen. Millä partanoon päin, että kuka se nyt on se keisari sitten? Minä olen keisari. No, tervepä terve keisari. No. Terve terve. Onpa keisarille hienot vaatteet. Niin tuppaa olemaan. Taitaa olla kallista kangasta. Itse en ole näitä ostanut, mutta taitavat olla. Komiat on. Niin, sitä me vaan tulimme kysymään, että mitä ne siellä Porvoossa päättivät ja mitkä ne on nyt ne reglementit. Hänen armonsa keisari on päättänyt, että me suomalaiset saamme pitää vanhat lakimme, vanhat tapamme ja uskonnon. Joten erittäin hyvin siellä on valtiopäivillä armollinen keisari meidän asioita päättänyt. Ja tulemme varmasti uskomaan, että näin tapahtuu. Se on hyvä se, että saadaan elää niin kuin ennenkin. Niin. No hyvä, mutta mitäs kun ne siellä kylillä huhuu myöskin, että meistä tulisi samanlaisia maoria kuin siellä Venäjän maalla. Ei. Pitääkö se paikkansa? Ei, teistä ei tule maoria. Suomalaiset ovat vapautensa ansainneet. Mutta voidaanko me tähän luottaa? Te voitte luottaa minun sanani aina. Mutta kun te palaatte sinne Venäjän maalle, niin voisiko keisari kuitenkin kirjoittaa meille, mitä on luvannut? Minä lupaan kirjoittaa teille omakätisesti. On hyvä, että te suomalaiset olette niin tarkkoja ja pidätte kiinni lupauksista, mitä teille on annettu. Ja se, minkä minä olen luvannut, se on pyhää, eikä sitä tulla koskaan rikkomaan. No se on hyvä se, että se keisari siellä kotonaankin se vielä muistaa, ettei meitä suomalaisia petä. Sen lupaa teille. Teitä ei petetä. Jatkammeko matkaa? Eipä tässä muuta. Kiitoksia. Kiitoksia. Mutta voisiko se keisari kuitenkin kirjoittaa meille vielä, että varmasti muistaa sen, vaikka eihän me kyllä niin lukeakaan osata, mutta jos herra pastori sen sitten meille lukisi, taikka herra solitanteri. Minä lupaan kirjoittaa omakätisesti. No se on hyvä se. Ja herra solitanteri lupaa lukea sen kova äänisesti, eikö totta? Totta kai. No niin, nyt jatkamme matkaa. Kiitoksia. Riikka ja keisari olivat aika läheisessä kontaktissa. Kyllä tuolla kylillä tiedetään ja kyllä ne tulee meidän tietoon kaikki salaisemmatkin asiat. Olivat pitäneet kädestä aina. No näin se täällä kylillä on. Näin se on. Mitä ei pysty salassa tekemään tällä kylällä. Ei pysty. Täytyy sanoa, että minä ihailen suomalaisten pappien uskon paloa ja suomalaisten kansannaisten rohkeutta ja suoraselkäisyyttä. Te olette ansainneet isänmaan. Ja oli hyvä päätös, että minä annoin pitää uskontonne ja samalla annoin myös pitää elämäntapanne. Yrittäkää sovittaa ne yhteen. Mikä suuri kunnia meille. Siinä meillä kyllä lienee aika paljon tekemistä, vai mitä Kerttu?
Muistan ne kansan uskomukset, sinun pitää niistä luopua. Ei tässä kirjassa niissä puhuta mitään. Oikeaan sanaan sinun pitää turvautuman. Unohdat ne haltijat ja menninkäiset minä ja ennustukset. Minä yritän parastani. Kyllä minä tiedän, että sinä yrität. Se minun täytyy tunnustaa. Noniin, onko meillä sopu? Eiköhän meillä ole. Kunhan tulet sitten ensi sunnuntaina kuuntelemaan minun saaraani, joka ei kestä enempää kuin 3,5 tuntia. Minä lupaan sen. Aivan. Kyllä minä olen jumalinen ihminen. Käyn joka sunnuntai kirkossa ja Herran pyhällä ehtoollisellakin. Kyllähän sen pastori sen tietääkin. Kyllähän minä. Hyvät ihmiset, minä olen jo luopunut toivosta, että saisimme olla kahden. Niin, arvoisat vieraamme, jatkamme tuonne pienelle piknikille päin, että olkaa hyvä ja seuratkaa. Ei taina onnistunut tuolla rahalla. Kauneille neitoille. On siinä jotain tämä. Kyllä. Meidän ylhäisyytenne tämä juoma on viimeistä huutoa suoraan Pariisista, nimeltään kir. Kir. Siihen laitetaan champagnea Chateau de Quem 1798 vuodelta sekä Lahan kartanon omaa mustaherukka likööriä. Miltä se teidän ylhäisyytenne suussa maistuu? Kir kastaa kieleni. Ja mehän täällä Lahassa sanomme, että tämä myöskin raikastaa hengityksen ja saa ja tekee hövelin käytöksen. Olkaa hyvä, kiitoksia. Hirmaisesti sinne kirissäni on kärpä. Se tulee ihan kaupan päälle. Ja pitäähän meillä jonkinnäköistä laadunvalvontaa. No niin, herra Solitander. Miten tämä piknik jatkuu tässä? Sehän on teidän ylhäisyydestänne kiinni. Eli olen tässä nyt varannut pienen... musiikista, niin saan vielä teille erään tarinan kertoa musiikin siivin. Se sopii kyllä. Läksin minä kesäyönä käymään siihen laaksoon, kussa kuuntelin päivää. Kussa lintuset laulaa, metsäkanatkin ne pauhaa. Ja mun sydämeni etsi lepoa ja rauhaa. Katsoin minä alas vetten puoleen, näin rannalla tytön ihanan ja nuoren, joka istui ja itki, katsoi aaltoja pitkin, ja hän oli niin surullinen joka hetki. Mitä itket sä rotka rannalla yksin, ja sun silmistäs vedet vierivät nytkin, mikä tuska ja vaivaa. Sinun sydäntäsi painaa, joka ei anna sydän yölläkään rauhaa. Ja hän vastasi, sepä suru mua painaa, kun ei koskaan tule takaisin sen laivaa. Kussa kultani kulki, poikki aaltojen julki, minut jätti ja surun sydämeni sulki. Ja hän katseli vähän aikaa vielä, näki aallolta pilven punertavan sieltä. Pilvi ei ollut lainkaan, tunsi kultansa laivaan. Ylistetty nyt luojan maan sekä taivaan. Kiitos. Bravo, hienoa. Tämä oli todella hieno laulu. Pakettijahdistani Ester Stjärnästä. Minäkin olen sille Tukholmaan matkustanut. Oikein hyvä laiva, no niin. Kyllä. Niin, teidän ylhäisyytenne, nämä piirakat, joita tässä syömme, niitä kutsutaan Karjalan piirakoiksi. Ja Suomen kansa on teille todella kiitollinen, kun palautitte vanhan Suomen ja Karjalan takaisin meille.
Kiitos. Se oli minulle kunnia. Parhaimmat kiitokseni vierailuni johdosta. Minä olen saanut virkistäytyä täällä luonnon helmassa, kauniissa maisemissa. Olen myös saanut lukuisia osoituksia uusien alamaisteni uskollisuudesta ja rohkeudesta. Tämä päivä tulee säilymään mielessäni yhtenä elämäni onnellisimmista päivistä. Olen suorastaan kateellinen teille, että te saatte tehdä työtä tässä kauniissa, vapaassa maassa. Keisaria kutsuvat aina keisarin velvollisuudet. Mutta nyt tänään olen voinut unohtaa hetkeksi tuon kaiken. Kiitos siitä kuuluu teille ja teille. Kiitoksia. Teidät, varapormestari Erik Solitander, tulen palkitsemaan runsaasti vieraanvaraisuudestanne. Kiitoksia teidän keisarillinen ylhäisyytenne. Ja tulen myöhemminkin mielelläni käymään. Onko teillä jotain muita kartanoita tässä maassa? No tuo Laukkosken kartano Bakkaa omistan senkin myös. Hyvä, Gagarin. Tuloa. Gagarin, pistää ylös verotustietoja varten. Plus minulla olisi pieni toivomus keisarille. Niin. Koska kauppaneuvoksen hakemuspaperini ovat tällä hetkellä sisällä, niin toivoisin teidän ylhäisyytenne puoltavan tätä hakemusta, että ensi vuonna saisin tämän arvon, jota niin paljon arvostan. Siirretään pinon päällimmäiseksi ja lupaan, että siihen leimani lankeaa. Solitander, vastapalvelukseksi toivon, että te järjestätte juhlat myös tälle kansalle, joka täällä on uskollisesti meitä seurannut, eikä jättänyt hetkiksikään rauhaa Nullaa ja minua. Totta kai, teidän ylhäisyytenne, nöyrin palvelijanne. Todellakin, kaikki vieraat sekä kyläläiset toivotan teidät tervetulleeksi tuonne jokirantaan, jossa järjestämme vielä keisarin kunniaksi pienet juhlat. Todellakin kaikki olette sinne tervetulleita, sekä rahvas että aatelisto, porvaristo, kyläläiset, kaikki ovat sinne tervetulleita. Totta kai saunamummolle, kyllä siellä on erityinen paikka. Ja jos käyttäytyy sopivasti, niin se ei ole siinä lähettyvillä oleva piinapenkki. Jääkää hyvästi te uskolliset alamaiseni. Tulen muistamaan teidät aina Pietarissa ja tulen aina pitämään teidän puolianne. Ulla? Ennen kuin keisari lähtee, haluaisin kohottaa kolminkertaisen eläköön huudon keisarille, joka on niin armollisesti meitä suomalaisia omissa päätöksissään ja nimenomaan valtiopäivällä pitänyt meidän puolta. Eläköön! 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 Kiitoksia. Hyvät Alexander! Hyvät Alexander! Ja nyt Ulla. Vihdoinkin Ulla, vihdoinkin me saamme olla kahden. Nyt ette voi seurata hänen korkeuttaan, mutta sen verran voi paljastaa, että keisari on huomenna tavattavissa Mäntsälän kirkolla samaan aikaan. Meidän täytyy mennä Mäntsälään. Ja meidän elskat istuvihammal, korsopalsa kande hendaste jätty där. Fören du elskat en enda gång. Så därför är det bäst att ta det som det är, det är ingenting att göra åt. Du kan lika gärna vandra vägen fram och le, det hjälper dig med sorg och gråt. Nej, vänta inte med att dansa tills du blir gammal. För i så fall så kan det hända sig att du dör förrän du dansat en enda gång.
Så därför är det bäst att ta det som det är, det är ingenting att göra åt. Du kan lika gärna vandra vägen fram och leda, hjälper dig med sorg och gråt. Nej, vänta inte med att sjunga tills du blir gammal. För i så fall så kan det hända att du dör förrän du sjungit en enda sång. Yleensä sieltä on kyllä aika huonosti tullut. Aina. Tuo Ulla juttu se, jos sillä on jotain vielä sanottavaa.